No, no se on siinä päästä, katso. Keikka. Mikki. Se on paikalla. Auki. Kuuluuks ne taakse? Kyllä. Takari joku sulla heiluttaa kättä. Elä hyvä. Nyt se on siinä. No niin, hyppä, tää on blokkeet ja mieltä pyräkin ryhtyy. Yks, kaks, kuka mitä saunassa veteli ja mitä mitähä? Kuka mitä saunassa veteli ja mitä mitähä? Taisi olla Eero, kun hirveesti huusi mitähä? Hä? Hä? Kuka mitä saunassa veteli ja mitä mitähä? Oliko se sinä? Sittenkin vai oliko se minä? Kumminkin hä mitähä? Kuka mitä Eero, se kuka mitä kuinka Eerolle sinne kävikään, voi hemmetti. Saisi palo minä, sitten mä halva tykkänään. Kuka mitä kuinka Eerolle sinne kävikään. Oliko se hyvä? Ai ollut turvaa. Ai! Jaffa! Kuka mikä saunassa veteli ja ketä niitä häm? Taisi olla Eero, kun kiuasta veti niitä häm. Kuka mitä saunassa veteli ja ketä niitä häm? Olitko se sinä? Vai oliko se minä? Ha mitä häm? Kuka mitä kuinka Eerolle sitten kävikään? Kuka mitä kuinka Eerolle sitten kävikään? Taisi pala munat siltä ihan aivan tykkänään. Kuka mitä kuinka Eerolle sitten kävikään? Oliko se paha vai oliko se hyvä? Ja mitä hän? Kuka mikä saunassa meteli ja piti mitä hän? Taisi olla Eero, kun hirveesti huusi mitä hän? Kuka mikä saunassa meteli ja piti mitä hän? Oliko se sinä vai oliko se minä? Ja mitä hän? No Joha oli. Siinä se oli jätkillä playa.